10. joulukuuta. Missä se arkku on? Huudahti Hertta. Tässähän on enää kasa multaa. Oho, totesi Perttu. Sitten hän potkaisi multakasaa ja voikaisi. Auts! Mitä nyt? Kysyi Helinä. No on täällä jotain, mutta se on tuo multakasan alla. Liekkö myyrän tekeleitä, vaikka on jo talvi? Toden totta, totesi Oiva ja kaivoi arkun esiin. Hän nosti sen maasta ja totesi, ettei se painanut juurikaan mitään. Asuuko meidän nurkissa jokin kotitonttu, joka käy piilottamassa asioita, ihmetteli Hertta. Kotitonttu, oletko tullut hassuksi? Eihän sellaisia ole. Ennemminkin se on ollut myyrä, mutta kummallista tämä on silti, totesi Helinä. Mennään sisälle ja katsotaan, mitä arkussa on, ehdotti Hertta. Niin tehtiin, ja sitä ennen Perttu kävi viemässä tiinun takaisin varastoon, ettei se menisi pilalle lumihangessa. Arkku oli keskellä pöytää. He tuijottivat sitä hiljaa. Väriltään se oli valkoinen, eikä siinä ollut mitään tekstiä. Oiva nosti varovasti sen kantta siltä varalta, että siellä asuisi joku, joka halusi tulla ulos. Hänellä oli vielä hyvässä muistissa hetki syksyltä, kun hän katkoi pensaista oksia ja niiden alta pyrähti myyrä karkuun. No eihän myyriä pelännyt, mutta oli säikähtänyt ja karjaissut niin lujaa, että myyrä parasta tuli varmasti kuuro ja muutama pulu putosi puusta säikähdyksestä. Tällä kertaa ei ollut yllättäjää, sillä arkku oli täynnä valkoisia höyheniä. Hertta veti laatikon lähemmäs ja pöyhi höyheniä varovasti. Hän tunsi kädessään jotain kovaa ja nosti sen ylös. Se oli avain. Vanha ja jo vähän ruostunut avain. Oho, pääsi Oivan suusta. No jopas jotakin, jatkoi Hertta. Miten se on tuonne joutunut, ihmetteli Helinä. Tiedätkö sinä, mihin tuo avain kuuluu, kysyi Perttu. Joo, se on enkeleiden taukotuvan avain, totesi Helinä. Minkä? Kysyi Oiva. Enkeleiden taukotuvan. Eikö Hilda kertonut siitä sinulle koskaan? No ei. Onko tämä nyt jokin jekku? Kysyi Oiva. Ei ole. Se taukotupa on tuolla vintissä. Se on tehty komeroon ja sen takaseinässä on se vintin kulmittain oleva ikkuna, joka on aina auki. Ovi on lukossa, jotta sinne ei voi mennä kuka vaan. En usko, sanoi Perttu. No mennään ja katsotaan, totesi Helinä hymyillen ja nousi pöydästä. Yhdessä he nousivat ylös ja lähtivät vinttiin. Todellakin, vintin toisessa reunassa oli komero ja avain sopi siihen. Helinä avasi oven ja muiden suusta pääsi huokaisu. Komerossa oli monta pehmeää pientä vuodetta, jossa oli valkoiset petivaatteet. Sen lisäksi valoja siellä ja täällä ja pehmeitä höyheniä ympäri. Tämä on minun ja Hildan rakentama enkeleiden taukotupa. Käykö täällä kukaan? Sitä me emme tiedä, mutta se on tehty heitä varten, sillä niissä hommissa varmasti joskus väsyttää, etenkin jos on suojelusenkeli, totesi Helinä. Totta turiset, tuumasi Oiva. Laitetaan ovi kiinni ja mennään alas, niin ei häiritä tulijoita. Hyvä ajatus, sanoi Hertta. Mennään alas. Mutta miksi ihmeessä arkussa oli tämän paikan avain? Tämä minua kyllä ihmetyttää. Ja miksi se ilmestyi talon nurkalle? Jos Hilda eläisi, niin sanoisin, että tämä on hänen juttujaan, mutta nyt en oikeasti tiedä, vastasi Helinä. He menivät alas, juttelivat hetken, mutta eivät löytäneet vastausta. Päivä alkoi hämärtää ja Helinän ja Pertun piti lähteä kotiin. Onneksi viikon päästä alkaisi heidän molempien joululoma
Niin he saisivat olla rauhassa täällä ainakin 3 viikkoa. Hertta lupasi jäädä vielä talonpitäjäksi ja Oiva lupasi jeesata parhaansa mukaan. Kaikki tuntui siis olevan kunnossa. Mutta avain, se kyllä mietitytti heitä kaikkia. Löytyykö siihen vastaus? Toivotaan niin. Nukutaan kuitenkin yön yli ja huomenna tarina jatkuu.